Moi! Kattoo suoraan sitä. Mä en kuule sitä hätsiä. Musta tuntuu, että sulla saattaa olla mahdollisuus, jos sä snikkaat sen selästä ja hyppäät sitä äkkiä. Se hätsi on jossakin siinä edespäin. Se on suoraan sen nenä edessä, se kattoo sitä hätsiä. Jos se menee sen selkään ja sit juoksee, niin se varmaan yllättää, se pääsee karkuun. Come on, onks se nyt sen päällä? On tyyliis. Tuon nyt tänne. Pitu liitto. Mene se toisen puun takia, mene toisen puun takia. Ja kato, onks se just suoraan sen päällä? Sä et voi varmaan hypätä siihen, kun se on siinä päällä. Nyt pitäis korjata toi. Jep. Nyt se enää siinä päällä, missä selästä. Niin. No, mut se nostaa sen siitä heti. Kokeile. Kokeile, jos sä menet edestäpäin. Kato, jos se pystyy nostaa sut sieltä takaa. Jos se, näin en mä tiedä. Haluatko kokeilla? Ei, nyt minun pitää taktikoida. Tää vähän jukettaa sen. Jalaki. Keudut sieltä linnusta eroon. Escape! Se lähtee pois sit, se lähtee pois sit. Sä se näkee sun kädessä. Se on kyllä nyt aika kaukana. Se juoksee siihen heti takas. Se ei lyö sua just. Jos sä menet siihen, niin sit se nostaa se heti. Pitää saada se lyömään mua kerran jotenkin. Ei se lyö sua. Jos sä saat sen käännettyä pois. Jos sä saat käännettyä, jos sä saat käännettyä sen just ja just. Äsken kyllä näytti, että olisi ollut tarpeeksi kaukana, että olisi päässyt ilman, että olisi nostanut. Tämä on mind games, kuule. Kuvinkin, kun siellä ei ole expose-settiä, niin pystyy tämän sua kerran. Niin, jos sä tekis sen ja sit sen löys, niin mä kuitenkin pystyisin kuulemaan. Yes! Haha, you fucked up! Yes. Phew. Kuningas voitti tällä kertaa. Bitch fucked up!